lupailin tuossa edellisessä videossa, että katsotaan jarruja seuraavaksi. Meikäläinen onnistui saamaan tuolla BMW-videossa esitellyltä Euroopan matkalta niin jonkun sortin flunssan, niin kuumetta nyt ei ole enää tai muutakaan, mutta pikkusen toipilaana vielä, kuten äänestäkin ehkä kuulee, niin ajattelin, että mieluummin teen jotain vähän kevyempää kuin mitään jarruremonttia, niin ajattelin, että nyt voisi vähän tutkia noita sisätilan ongelmia. Eli jos aloittaisi vaikka tästä vilkkujen toimivuuskysymyksestä. Eli katsotaan, miten nämä vilkut nyt tällä hetkellä toimii tässä autossa. Vilkku oikealle. Joo, vilkku vasemmalle. Ei tapahdu mitään. Katsotaan, jos ton asentaminen paikalle auttaisi jotenkin tätä asiaa. Jotain hyvää siinäkin, että nämä rattiputket suojaamuovit on revitty pois kuin jossain varastettavassa autossa konsanaan, kun ainakin helppo kokeilla toisella viiksipakalla toimintaa, kun noin lähtee ihan vaan noin irti eikä tarvitse purkaa mitään. Mäpäs laitan tän päälle tossa kameran ollessa hetken kiinni. Ja katsotaan sitten tällä nyt kytketyllä toisella viiksihässäkällä. Katsotaan ensiksi noin perustoiminnot, eli vaikka valonvaihde, valot päälle. Meneekö pitkät päälle? Pitkät ei mene päälle. No mitä ihmettä? Toimiiko vilkku vasemmalle? Oikealle? Ei. Mitä? Tyrinkö mä nyt tän homman jotenkin? Vai puuttuuko tässä nyt joku maadotus tai muu? Tullipyyhin toimii. Mielenkiintoista. Katsotaan hetki. No niin, ei ole kyllä ihan valot päällä. Toinen johto ei ollut oikein paikallaan, mutta kuten nyt nähdään, niin vanhat johdot on irti ja uudet on paikallaan, niin uusi yritys. Ainakin opittiin, että punaiset johdot menee tuohon pyyhimekanismiin ja valkoiset noihin valoihin. Eli valonvaihto. No, kun on vaikeeta, niin sitten on vaikeeta. Pitkät syttyy hienosti. Vilkku vasemmalle ei toimi, vilkku oikealle toimii. Eli vika on jossain muualla kuin tässä viiksihässäkässä. Mä nyt en suostu uskomaan, että mulla on 2 viiksihässäkkää, jotka on samalla tavalla rikki. Joten etsitään vikaa jostain muualta. Alkuperäinen viiksihässäkkä on paikallaan, joten mietin, että voisikohan tätä vikaa selvittää silleen, että etsitään toi vilkkurele ja katsotaan miten sen johdot toimii. Onko siellä jotain hämminkiä? Varmistetaan nyt eka noin hätävilkut. Jännä ääni. En tiedä missä toi rele on. Onko tässä sama ääni? Joo, tää on eri releellä. Eli tässä autossa on siis hätävilkkurele ja tavallinen vilkkurele. Joten etsitään toi tavallinen vilkkurele. Tässä on meidän vilkkurele. Tää on joku tarvikemalli. Seuraavaksi etsitään vilkkureleen kytkentäkaavia. No niin, nyt mä ymmärrän suurin piirtein tätä toimintaperiaatetta. Eli yksi on toi vilkutus tonne mittaristolle. Yksi menee tonne viiksipakkaan. Ja yksi on sitten tuleva sähkö. Eli tää itse rele on ok, mutta kun vilkut ei toimi toiseen suuntaan. Ja toi viiksipakka on kunnossa, niin se tarkoittaa, että vika on viiksipakasta eteenpäin vielä, miksi vilkut eivät toimi vasemmalle. Mutta koska hätävilkut toimii, niin katsotaan noita auton ulkopuolisia vilkkuja, että kuinka moni niistä oikeasti palaa. Täällä vilkkuu kaikki hienosti.
täällä vilkkuu parkki. Eli tässä on joku potentiaalinen ongelma sitten tuossa kohtaa. Eli olisikohan siellä sitten joku maaviika, minkä takia sitten toi koko vilkkurele ei suostu sitten heräämään ton maavian takia. Mielenkiintoista. Varmaan lähdetään sitten seuraavaksi korjaamaan tuota maavikaa, mutta ehkä tää nyt riitti diagnoosista tällä kertaa. Oikein viiti kykkiä tuolla lattialla tai alkaa tekemään mitään likaisia valaisiremontteja, niin tehdään sen sijaan sisäkattoverhousta. Joo, sisäkattoverhouksessa tilanne on siis tämä, että tää roikkuu. Tää systeemihän on aika tämmönen tyypillinen. Eli tuolla on tommonen styroksilevy. Sitten siinä on tommoista jotain mitäliä vaahtomuovimaista liimaavaa välimateriaalia. Sitten on tämmönen kangas. Ja sitten toi ajan kanssa toi vaahtomuoviliima antaa periksi. Muuten se sitten jää roikkumaan, niin kuin se tässä roikkuu vaikka täällä. Mutta eihän kukaan tätä huomaa, että se tosta roikkuu, koska tossa on toi kattoluukku. Joten sitten se vaan tässä takapäässä muodostaa ongelman. Täällä on joku tätä yrittänyt korjata jollain jätteellä ja yhdellä nuppineulalla. Voisin vähän olettaa, että saattaa olla auton omistaja. Ainakin korjausmenetelmät vastaa auton omistajalta olotettavaa käytöstä. Mutta mä ajattelin tehdä tämän pikkusen siistimmin. En siis täydellisesti, johtuen siitä, että sit käytännössä pitäisi ottaa tuo koko kattoverhous irti. Rapsuttaa tuo kaikki vanha vaahtomuoviliima hommeli pois tuolta ja sitten jollain sprayliimalla tai vastaavalla laittaa kangas paikalleen. Ja se on semmoinen urakka, että ei maksa vaivaa. Mutta tässä on se hyvä puoli, että täällä on tämmöisiä ruuveja. Mä otan noin irti. Sitten tässä reunassa on tämmöistä pelivaraa aika hyvin. Ja musta tuntuu, että mä saan tämän korjattua ihan suhteellisen siististi tekemättä mitään sen massiivisempaa remonttia. Mutta puretaan nyt ensin vähän näitä rakenteita, niin päästään vauhtiin. Irrotusproseduuri oli siis sellainen, että otin tuon takaluukun tiivisteen irti ja sitten noin 4 ruuvia irti tuosta listasta ja sitten se lähti paikaltaan pois ihan siististi. Ja tuolla näkyy toi styroksilevy, niin hyödynnetään verhoilussa aiemmin ollutta jälkeä, mikä kertoo missä on se piiloon tämän lista-alle jäävä osuus ja kiinnitetään se nimenomaan sieltä piiloon jäävältä osin tonne styroksiin kiinni. Nyt on kyllä vahva kotimaisen työn jälki, mutta se on ihan aika siististi siinä katon pinnassa. Reunoilla tässä on ehkä tämmönen vajaa sentti, mitä se roikkuu. Mutta tämä katon muoto on just sellainen, ettei toi oikeastaan muodostu ongelmaksi, että se on vaan tuolta reunasta kiinni. Ja reunoin myöten se on tonne teippailtu. Ja sitten siellä on 3 nuppineulaa, mitkä mä löysin, niin laitan tonne keskelle ja reunoihin niin varmistamaan kiinnitystä. Mutta mä laitan ton listan paikalleen, niin katsotaan pitääkö teipin asentoa vielä iteroida. Joo, siellä se nyt on. Ei mistään kohtaa teippi irvistä. Ja toi likasaumakin nyt meni melkein suoraan. Kyllä se nyt jonkun verran aaltoilee, mutta ajan kanssa se likasauma siitä tasoittuu. Niin mä oon ihan tyytyväinen tähän korjaukseen. Sen jälkeen vois katsoa ehkä tuota takaluukkua. Takakonttia on pikkusen siivottu, kun ei sitä muuten olisi kehdannut vieraille näyttää ollenkaan. Ja pölynimuria se vielä tarvitsee. Samoin täällä on jotain verhoiluja irti. Pitää laittaa paikalleen. Sitten täällä kulmakarvasta toinen rekisterikilven valo puuttuu, mutta onneksi tuolla oli varaosa myös tuolla kontissa mukana. Tämän spoilerin osalta ja varsinaisen takaluukun osalta niin laitoin tuonne irrotusöljyä noihin pultteihin, millä se on kiinni. Ja mä toivon kovasti, että se lähtisi irti, jotta pystyisin sitten katsoa, että olisiko toi mitenkään pelastettavissa, koska noitahan ei saa yhtään mistään.
Ja toinen ongelmahan tässä oli siis se, että tuolla on saranatappi poikki. Olisikohan tää näin? Joo. Saranatappi poikki, niin toi pitäisi jotenkin korjata. Ja mietin just kovasti, että mikä olisi järkevin tapa, että olisikohan se sähköjen irrotuspiste takaluukun sähköille missä, vai olisiko vaan helpompaa vetää johdot poikki ja sitten kolvailla ja laittaa kutistesukkaa jälkikäteen. Tuolla on kuitenkin toi suojakuorikin jo rikki noissa johdoissa, että joka tapauksessa se remontti on edessä. Ja pissapojan letkuhan tässä on, vaikka takalasin pyyhinhän tästä autosta on tuunattu pois, että siellä joku takalasin lämmitin käytössä noista takaluukun varusteista. Nyt on pultteja irroteltu, paitsi toi. Tää on jumissa. Tuolta on pultti irrotettu. Tuolta puuttu pultti kokonaan, tuolta puuttu pultti kokonaan. Tuolla oli pultti, ei ollut, sieltä puuttu kans. Täällä oli ja tossa oli. Tämän ja tämän sain irti. Tää meni poikki, siis toi. No nyt tätä voi vähän raottaa, niin näkee miltä tää luukku näyttää. Ei kauhean ruosteinen. Oikeastaan tosi hyväkin. Hirveä määrä kompostia siellä kyllä on. Ja tää spoileri itsessään, niin kyllä tää nyt on ihan pelastettavissa vielä. Näyttää päältä pahemmalta kuin alta. Hyvältä näyttää. Jatketaan taistelua. Ja ennen kuin mä nyt lähden tekemään mitään ihmeempiä, niin voisin pistää videon pakettiin tältä erää. Tässähän on nyt paljon tämmöisiä niin kuin orastavia projekteja, joka on tietenkin aina vähän huono asia. Eli toi takaspoileriprojekti on selkeä orastava projekti. Ja sitä mä en mielellään tee valmiiksi ennen, kun toi takaluukun saranakin on korjattu, koska toi takaluukun irrotus on paljon mukavampaa, mitä vähemmän siinä on painoa. Eli tää on tämmönen vähän laajempi kokonaisuus. Sitten täällä on tämmöistä yleistä auton siivoilua. Ja auton siivoilua mä en halua tehdä ennen kuin toi takaluukkuhomma on tehty, johtuen siitä, että rapatessa voi roiskua. Sitten täällä on sisustus vielä esimerkiksi ratin suojamuovin kiinnitys paikalleen, kaikkea tällaista pientä. Tuolla joku lämpösuojapelti puuttuu kanssa, sen kiinnitys. Että kyllä tässä niin kuin tämmöistä niin kuin pientä viimeistelyä siltä osin on. Ja yksi sellainen viimeistelykohde kanssa, mikä huomasin on, että tuosta puuttuu toi listan pätkä, niin tuolla oli toi lista mukana kyllä. Siinä oli kiinnike katkennut, niin sille pitää tehdä joku ratkaisu. Niin sen askartelu on kanssa luvassa. Tekniikkapuolella niin moottori ja vaihteisto on nyt varmaan ok. Vaihteisto ehkä pikkusen hikoilee ja sitä mä nyt vähän seuraan, että päästäänkö jotain öljylätäkköä. Vaihteisto-öljypohjan tiivisteen vaihto on semmoinen juttu, mikä tähän nyt ehkä joudun tekemään. Mutta mä nyt vähän seurailen, että miten se kehittyy. Mä en millään jaksaisi mennä takaisin samoihin paikkoihin. Moottorin osalta oletan, että kaikki on ok. Ohjausvaihde samoin. Mikä tässä on sitten semmoinen isompi kokonaisuus on noin jarrut, eli jarrunesteiden vaihto, ja sitten se vasemman takajarrusetulan aukaisu, purkaminen, putsaus, ihmettely on luvassa. Se vaatii semmoisen oman tyyppisensä mielenlaadun, että sitä jaksaa tehdä. Ja sitten viimeisenä kokonaisuutena on noin sähköt, jotka ainakin mulle sopii paremmin tämmöisen sisusta korjausmielenlaadun kanssa. En tiedä mistä se johtuu. Eli rekisterikilven valojen laseja puuttuu, toinen rekisterikilven valo ei pala ollenkaan. Ja sitten tässä oli toi vilkkuhomma, minkä mä nyt diagnosoinkin tuossa videon alussa. Mutta kokonaisuudessaan ei tämä ihan toivottomalta projektilta vaikuta, että kyllä tuntuu, että no ei nyt ehkä olla voiton puolella, mutta selkeä edistystä ollaan saatu aikaiseksi.